Markus saattaa teille sitten merkin, kun kyseinen laulata lähtee. Niin, jos mä muistan. Aivan. Herra on ottanut hieman noottiöljyä, kyllä juu. Tuota. Olikohan mulla jotain muuta? Pari varasottavaa otin. Reetua me itse asiassa kysyttiin tää homma, mut vittu häijän Kanarialla, ei se pääse kenttään. Se olis muuten tullut. Olis muuten tullut, joo. Ehkä ensi kerralla sitten. Seuraava kappale on 2 of Spain!